Ja näin tuo ottelu siis päättyy maalittomaan 0-0 tilanteeseen. Tästä polkaistaan illan sirkus käyntiin. Ja HJK on tämän ottelun aloittanut käytännössä niin sähäkästi kuin olettaa saattaa. Ja painetta luodaan jatkuvasti sinne JJK:n luukulle. Ja seuraava kulma potku, se lähtee vähän pidempänä ja sieltä se tulee! Ja sinne muuten menee! Sinne menee! 5,5 minuuttia ottelu on pelätty ja HJK menee ottelussa 1-0 johtoon. Ja varmastikin kohta saadaan sitten uusintaa tilanteesta ja kuka siellä nyt sitten palloa koskeva, koskeeko kukaan, meneekö suoraan? Ja se on sitten se kysymysmerkki. Hyvä kulma, sieltä lähtee kyllä sinne jonkinnäköinen kosketus palloon onne. Ja onko se nyt sitten Aapo Halme, joka siellä viimeisenä palloon koskee? Tällä sieltä löytyy Samu Nieminen ja Nieminen hakee jälleen korkealla pallolla. Hän ottaa vuoden varmasti pallon haltuun, tämä seuraus kuitenkin se on luokkaa heikompi. Sitä kaistaa lähtee JJK rakentamaan ja nyt tulee loistavaa vaan sinne keskelle ja sieltä tulee ensimmäinen kunnon maalipaikka. Ja se tulee Tomi Petreskulle, mukaan paljon tuhlailemaan. Loistavaa on syöttö sinne keskelle ja Petreskun paikka. Pikkaisen pallo pomppi. Ja tasapaino, se on lievästi sanottuna hieman takapuolella. Ja näin sitten. Mutta vapaa potkulla JJK jatkaa ja varmastikin nostoa sinne boksin sisään haetaan. Abdi Vihtilä pelaa paikallainen ja korkea nosto sinne menee. Välissä on HJK ja saa purettua pallon lopulta välimille vesillä. Abdi kuitenkin korjaa, se on Petresku, joka pitää pallon JJK hallussa. Oikealta löytyy Tommi Kari, joka nostaa jälleen sillä laatikkoon ja seuraava paikka tulee. Ai sentään, näitä ei saa tuhlata. Elias Ahde, joka pari minuuttia sitten hyppäsi kentälle, pääsee siinä kokeilemaan, mutta tämä laukaus suuntautuu kuitenkin pari metriä ohi HJK:n maalin. Jälleen kerran vähän hankala asento siinä lähtee laukomaan, mutta mies kuitenkin päättää kokeilla osa pallon. Oikealla puolella olisi puolestaan Mensa suhteellisen vapaana, siinä ei kuitenkaan palloa vielä lähdetä pelaamaan, osa uudelleen. Hyvä haku, jolla löydetään Savas ja se on selkeä rike ja siitä puolestaan pilli soi ja se tarkoittaa sitä, että HJK:lle tästä rangaistuspotku. Ja oiva tilaisuus, vierasjoukkueen siirtyä ottelussa 0-2 johtoon, se on päivän selvä rike pikkaisen, siellä sukille tullaan. Ja siitä ei oikeastaan ottanut tuomaristolla mitään muuta mahdollisuuksia kuin vihantaa rangaistuspotku. Ja sitten jännitetään, mikä on ratkaisu, mikä on ratkaisu, siitä lähtee jo! Mikä on puolestaan Marttisen koppi! Mosa lähtee hakemaan oikeaa alakulmaa, mutta 19-vuotias maalivahti Teppo Marttinen sanoi, että no niin, ei muuta kuin haetaan sitten pojan. Ja sitten alkaa sellainen haku nimittäin, että oksat pois. Kyllä on Marttiselta loistava torjunta ja se pitää JJK pelissä mukana. Eli niin lähellä HJK on toinen maali tänä iltana on ollut ja totta kai myöskin tuo rangaistuspotku, minkä joukkue sai tähän toisen puoliajan alkuun, kun Kari riistää pallon JJK haltuun. Syöttö löytää Elias Ahteen, Etokö odottelee palloa siinä vieressä, Etokö lähtee laukomaan kokeilemaan, nyt on Elias Ahteen Elias Ahde, 21-vuotias hyökkääjä, pistää pallon sieltä puikoista sisään ja peli on 1-1. Vuoren varmasti pallon Tuomas Tänen puikoista sisään. Katsokaa tilanne uudelleen, Etokö. Pallo osuu siellä puolustukseen, se osuu Obiloriin ja Obilorin koipien kautta Elias Ahde pallo pussiin ja peli on 1-1. Se on kyllä jää, mutta hyvin suurella todennäköisellä Mosa nostaa korkean pallon sinne 16 sisään ja näin mies myöskin tekee. Tällä kertaa Marttinen kuitenkin nyrkkeilee välissä. Mosa uudelleen ja pomppu pallo sinne keskelle ja nyt on vaaran paikka ja hirvoinen kuti lähtee Mensa! Mensa tulee takaa ja roiskaisee hirmuisen pommin sieltä. Tee vasurilla kuin tykin suusta. Se lähtee kyllä, katsokaa, hirmuinen pommi ja tähän ei kyllä ennätä, Marttinen ei millään väliin. Ja se on komea maali, ei kahta sanaa. Ja Obilorin avaus, se menee korkeana sinne keskelle. Kyllä nyt näyttää siltä, että HJK ottaa tämän ottelun komennon itselleen. Ei mahda yhtään mitään. Morelos jälleen boksin tuntumassa, rajan tuntumassa palloon kiinni. Mitä mies tekee? Lähtee hakemaan keskitystä sinne keskelle. Välissä on kuitenkin Patrik Poutiainen ja seuraava pommi lähtee! Ja menee maaliin! Nekin vastustamattomasti sinne alakulmaan. Loistava haltuunotto rinnallaan ja sitten
Tarkka laukaus suoritukseen on noin puoli tuntia vajaat. Ellei tässä nyt ihmettä tapahdu ja lisäaikaa sitten suora useita minuutteja etokö. Avaus eteenpäin ja JJK seuraava paikka ja laukaus lähtee sieltä keskeltä Tommi Karilta. Se on kuitenkin voimaton ja siihen Tuomas Tänne näppäilee väliin. Suureen heitto ei löydä etokin jalkaa. JJK katkaisee tämän ja sitten Morelosin seuraava paikka. Mies pääsee ainakin puolittain sinne vetopaikkaan. Lähtekö laukaus? Ei lähde vielä ainakaan. Vielä lähtee syöttämään Mensahille oikealle puolelle. Mensaa kikkailee. Ei vielä pääse kuitenkaan laukomaan. Ja rauhoittaa tilanteen. Lähteekö vielä kokeilemaan? Kyllä lähtee! Joemas Mensa upottaa kyllä JJK:n haaveet pisteistä tänä iltana viimeistään tähän. Kaunis sellainen. Ja nyt tuntuu siltä, että HJK kokeilee aina tuota samaa kulmaa. Taitaa olla sillä tavalla, että Teppo Marttinen saa pikkaisen sormiaan väliin, mutta se ei riitä vaan tämä Mensa. Petrescu ja Poutiainen molemmat kentältä pois. Ja ainakin suoran ihmisiä nyt kentän puolelle jolkottaa. Katsotaan sitten, kuka on toinen pelaaja, joka sieltä sitten kentälle vaihdetaan. Joka tapauksessa Tomi Petrescu ja Patri Poutiainen molemmat vaihdetaan tällä kellon lyömällä kentältä pois. Päät alkaa pikkuhiljaa vähän painoa ja tässä näkyy myöskin yksi sellainen suoritus, mitä ei kyllä kärsi hirveästi tehdä. Pelmas. Pelmaksen avaus Rafinhalle. Rafinha nostaa sinne keskelle ja onko se nyt sitten seuraava kaappi? Kyllä se on. Avustavan lippu ei nouse ja Morelos napauttaa sieltä HJK:lle vielä viidennen kaapin. Ja näin peli on lukemissa 1-5. Siellä Morelos unohtuu aivan totaalisesti. Ja puolustus häviää kaksin kamppailun 100-0. Siinä on Tapaninen, joka ei pysty Morelosia pitämään. Ja näin kolumbialaisyökkäjä pistää pallon viidennen kerran JJK:n pussiin tänä iltana.